Okei, otetaan biittiskava 300. Otetaan sampleja ja sitten tehdään kaikki. Piires minas. Saa All käyttää right. presettejä. Right. Ai sama sample? Joo. Okei, okay, no mikä sample? Kuka päättää samplen? No mä päätän tänne. No ei, ei, ei. No mä päätän. Okei. Okay. On hyvä. Okei. Okay. Miten mä päätän? No pitää olla vaihtoehtoja ensin. No antakaa vaihtoehtoja. Ei tota. Okei, vitun heat soundi. Saa passaa velille. On splice. Broidi, selaa jotain sampleja sieltä, että niin voi päättää. Kirillo on ollut kyllä lähiaikoin, tai ei lähiaikoin, mutta silloin joskus oli ainakin hiittisiä. Ei. Vaja kansio. Ota jotain, tietsä... Siis just jotain tommosta. Ai tollasta, oikeesti? No jotain semmoista tykitystä. No vittu, okei. Okay. Koska mä laitan vaan 3 presettiä siihen, niin se lähtee. Niin kun jengi haluu vaan tehdä noit Nordovic biittejä niin, vittu päivästä toiseen, vittu. Southside. Okei, okay, joo, vittu, Southside. No niin, okei, okay, lähetä tää mulle ja Kirille. Jos täällä chatissa on nyt joku, ketä tekee samplei, niin älkää ikinä lähettäkään vavinen. Like Evertime. Evertime. Joo, joku tän tyyppinen parempi. Niitä ei lähde tommoseen. Mitä? Sinne. Onko tää? Ei oo. Vittu kun... Vittu teille kilpaa mikään. Pääni, okay, pääni okay, piti okay. päättää. Jep. Okei, okay, Skywall. Okei, okay, joo, nää on hyvin. Nämä hyväksyn. Näissä on silleen tilaa mennä aika monen suuntaan. Niin... ihan jees. Ei mun pädi päällä. On hyvä. Okei. Okay. Joo, toi on hyvä. Mä päätän ton. Jep. Ei, okei, okay, pädi saa päättää. Totta, toi oli vitun törkeästi tehty. On se hyvä pädi? Vitun tehty. Toi on hyvä. toi on hyvä. Mihin sä laitat ton? Demo. Okei, okay, kuka laittaa? Mä voin laittaa ajastimia. Ei kun pääni laittaa. Ei vittu ajastinta. Mä laitan. Ei kun on ajastinta. 10 minne. Mä sanon kun lähtee. Tai no, vittu liikkasin DM tohon. Te ei ollut onneksi mitään. Hyi saatana. Siellä oli mun... No ei tossa ollut kyllä. Ei oo mitään. Okei. Ei saa olla mitään valmiina FLS. Okei, sanokaa kun lähtee. Mut saa käyttää presettejä. Ei. Saa totta kai käyttää presenttejä. Sample, ainut mitä saa olla tuossa valmiina on sample. Okei, okay, lähti. Okei. Okay. Lähtikö? No okei, okay. Lähte nyt. Okei. Okay. Okei, no chatti, mikä meininki? Kuka on ennakkosuosikki? On paineet. On paineet. On paineet. En yllättäviä käännöksiä.
vittu ihan hirveä kiire. Okei, tässä on ihan vittu kiire. Mä näen, että mulla ei ole mitään rumpusoundeja vielä. Pitää vittu. On paha. Okei, löysin hi-hatin. Hyvä, mennään. Okei. Okei. Missä kiinni tää on? En mä tiedä, mä nostin tätä, enkä mä tiedä vieläkään, mistä on vittu. Mä ei. Mikä on AB major minorina? Ei vittu, kun on major. En mä tiedä. Mä en tiedä yhtään mitä mä teen. Kuulostaa hyvältä, ei paha. Okei, nyt pitää mennä. Mitä aikaa? Paljon mennyt? 20 minuuttia. Anna nyt se vittu! Siis liste, niin? Miksi ei voi lukea? Miksi tosiaan ei voi lukea ikinä sitä vitua? Tiedäks? Vitu. Okei, on hyvä. Siis tää on vaan ensimmäistä kertaa. Ei tää... Jotenkin mitä vittua? Mikä toi kii on? En mä en tiedä. Reijo, laita live, niin mä voin katsoa sunkin edistystä. Saat lisäaikaa 10 sekkaa. Okei. Okei. Pitäis lähettää Reijo. Reijo on päästy kauttiin. Tää on vaikee. Vittu jotenkin. Joo, hyvin menee Kirilläkin tosi hienosti. Anna nyt ne vitun presetit sieltä. Valmis. Ei oo vielä. Sairas. Okei. Sitten tonne vielä. Ei vittu oikeesti, mä oon ihan vittu säkki. Ei, mä aloin tekee jotain vitun satana. Mä aloin tekee tähän näin niinku jotain vitun. Vittu. Mä aloin siis tekee tähän jotain vitun voksujuttuja. Niin tietää sille mun sämpiä. Hyvää.
tiiä, et vittu. Mikä vittu toi? Mä en tiedä, mitä Reijo tekee, mut vittu. Mä oon ihan vitun huukas näitä. Ai kun mä tuun kattoo tätä sun liveä, niin täällä ei tapahdu mitään. Se on vaan niinku selaamoit. Joo, voi olla, näet sä paljon näitä kansia, että on satana. Joo, ihan liikaa. Kello on 2 hyvää. 3. Jäljellä. Hyi vittu. Voin antaa sisään aikaa, jos kohdataan samaa mieltä. Ei. Okei. Okay. Mitä vittu? En mä tiedä, mitä tähän tehdään intro tai mitään. Vittu, aika loppuu. Ja pakko mennä vaan spin shadow vai tilaa jalka. Okei, valmis. I'm ready. Mikä vitsi laittaa haikat snareja vittu. 3, 2, aika. Mä oon valmis. On valmis beat. On. Okei. Okay. Venä, ei vittu, venä. Aika loppu, miksi te kaikki vielä teette? Mä oisin voinut kyllä arrangea tämän paremmin. Mut silleen, no, ketä aloittaa? Joku ainakin kuuntelee vielä, kuuluu kuulokkeesta läpi. Joo, se on Kiri. Okei. Okay. Okei, mä voin aloittaa. Okei, okay, laita live DC:hen myös. Okei. Okay. Tosta. No niin. Okei. Okay. No niin. Mut ei oo outroa. Mennään vaan. Ei haittaa. Ei vittu, unohdinko mä tässä jotain?
Ei auta. Ei, pakko soittaa. Okay. On bounce. On fiilistä. Oe. Okay. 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 Aika hyvä. Okay. Yllättävän hyvä. Vaan kyllä tiedät. Ei saa autoja. Reijo vielä muokkaa. Okei, venaa. Elä mun pitää... Älä soita vielä. Tää näyttää lives. No milloin saa soittaa? Nyt on valmista. Onko Reijo valmis? Oma on valmis. Kun toi näyttää niin... Toi näyttää heti paljon ammattimaisemmalta. Saa miksaa lennosta. Miten se sai vittu 10 minuutis jotenkin noin paljon aikaa? Ei siis vittu, mun käsi tärisi todella paljon. Mä olin ihan vittu, mä chokesin vitun pahasti. No mutta äijä flippas ton samplenkin. Vittu se on jotenkin, velho. On se ketku. Periaatteessa olisi pitänyt varmaan jatkaa tästä jotenkin, tietsä. Niin, okei. Tää on legit. Sit täst tyyli ottaan... Tää on legit oikeesti biitti. Tiedät, silleen, että siis on... valmis biitti. Jep. Tosta voisi maksaa niinku nelinumeroisen. Okei, sit Reijo. Okay, Reijo. Reijo. Se on tehnyt salaa sitä siellä niin eteenpäin. En oo. En oo. Siis mitä? Sitä on ihan paskaa. En mä oo tehnyt vittu. Tää on ihan vitu kura paskaa. No näytää. Venä, ei vielä. Okei, saa soittaa. On bounce. Okei. On flipattu. Tää on paras. Pakko myöntää, että toi sample ei ollut ehkä niin kuin sille melkein voisi ottaa uuden kisan paremmasta samplestä. Voi ottaa uuden kisan. Okei, tehkää polli. Toi sample ei ehkä, tai tiiäts... Jep, vittu, niin. Njep, njep. Yksi toi tommonen. Mä koitin viettää tota johonkin härrys.